Tervetuloa Mighty Finland podcastin pariin. Studiossa tuttuun tapaan juontajakaksikko Ville et Ville. Morjes Ville. Morjesta Ville. Ja tänään puhutaan puolustusalan startupeista, erityisesti Ukrainassa, ja sivutaan sen myötä Suomea ja mitä täällä voidaan oppia sieltä Ukrainan taistelukentiltä. Meitä tietty kiinnostaa, että voiko puolustusalan startuppina pompata maailmalle, ja jos, niin mitä se vaatii. Näistä puhumassa täällä meillä on ehdottomasti meitä aiheeseen enemmän vihkiytynyt sijoittaja ja Double Tap Investmentin toimitusjohtaja sekä perustaja Jaan Saarinen. Tervetuloa. Kiitos paljon, kiitos. Suuri ilo, odotin oikein innolla, että pääsen. Mä oon kuunnellut paljon teidän jaksoja, mä oon suuri fani, niin hieno istua tässä itse. Huikeeta. Loistavaa. Sitten sä tiedät, että millä me lähdetään liikkeelle. Se on tietenkin se, että mikä mies, mikä siivousalue. Tiedän ja pidän sitä erinomaisena aloituskysymyksenä. Aloitetaanko sieltä, että Sissi-komppania, Pion AU, en oikein vieläkään tiedä, miksi sellainen mutka tuli siihen, mutta näin se meni siitä aika kauan, 80-luvun lopulla. Sitten alle vuosi armeijan varusmiespalveluksen niin kuin jälkeen rauhanturvaajaksi. Itse olin sitä mieltä, otetaan sen verran taaksepäin. Siis en mä ikinä ajatellut, että mä olisin supersotilas, mutta ehkä enemmän se niin kuin seikkailu kiinnosti. Että meillä oli sotilaspastori Vekarajärve, näytti diakuvia tuolta Lähi-idästä. Okay. Ja mä ajattelin, että mä haluan tonne. Ja sitten kun siihen maailman aikaan se alkoi kesäkuun alussa ja loppu toukokuun alussa mun palvelus, niin mä täytin paperit jo siellä keväällä siellä Intissä. Kuulostaa vähän innokkaalta, mutta mä laitoin heti, mä ajattelin, että mä pääsen jo kesäkato sitten Libanoniin. Joo. No sitten tuli siis sitoudutaan valmiusjoukkoihin tai jotenkin näin, jos nyt muistan oikein, ja sitten oli eka rotaatio, niin mulle ei tullutkaan kutsua. Ja se oli suuri pettymys ja hämmästys, mutta hakijoita oli varmaan, oli se mikä syy. Ja sitten mulla oli C-kortti, se on muuten yksi että varmaan nykyäänkin, niin se Pasila ajaminen on aika tärkeää, että vaunun johtaja on ollut myöhemmin, mutta ajaa mä en ole saanut edelleenkään. Okay. Sitten mä olin töissä silloin, mä tein töitä sinne, menin talveksi hiihtopummiksi Itävaltaan, niin sitten tuli kirje, että nyt on Namibia. No niin. Tarvii yhtäkkiä yli 800 ukkoa ja sitten kelpas vaikka ei ollut C-korttiakaan. Niin sitten mä olin jo maaliskuussa, vai menikö se huhtikuun alkuun, mutta kuitenkin niin Namibiassa aikana, että vuosi siellä rauhanturvana. Se oli aika tiukka 180 asteen käännös, jos miettii, että hiihtopummista päätyykin Namibiaan, niin siinä on muutama mutka matkassa. Joo, tuttuja asioita oikeastaan, niin anna tulla vaan. Mutta mä otin mukaan, mä kuulin, että siellä on maailman suurimmat hiekkadyynit, niin mä otin Burtonin mukaan. Oikein. Kova. Mulla on kuvia siitä, mä vein sen käsimatkatavaroissa jätesäkissä, mä sanoin, että se on auton spoileri, kun ne kysyi. Mä en kehannut sanoa, että mulla on Burtoni. Siinä olisi voinut tulla jonkunnäköinen diagnoosi saman tien. Pääsitkö laskea? Pääsin mä kokeilemaan, että ei se toiminut. Okay. Tästä mä en osannut sitä, mikä on epätodennäköisempää. niin. Kova, mutta hei, tuossa oli paljon yhtymäkohtia kyllä meikäläisiä omiin maanpuolustusuriin, koska aika samankuulosta. Me ei toki niin kovia äijä oltaisi, että sissejä oltaisi oltu, mutta joka tapauksessa niin ihan sama juttu, että valmiussitoumukset allekirjoitettiin myös varusmiespalvelusaikana siinä loppupuolella. Okay. Nuoruuden intoa puhkuen ja siitä sitten samoin olisiko ollut 100 päivää reservissä, kun me ehdittiin aikaa kuluttelemaan ja sitten nimenomaan sinne Libanoniin lähtö. Että ei Namibiaan asti ei päädytty silloin. Hitpummeilla tuli vasta myöhemmin meidän tapauksessa. Kyllä, se meni sillä niin kuin käänteisesti. No, mutta niin molemmat toimii. Että Kyllä. Se on ehkä helpompaa toisinpäin. Joo, kyllä. Sitten kun on rahaa kuin rauhanturvaajalla. Niin. Ei tarvitse välttämättä pummeillakaan ihan samalla tavalla. Niin, just näin. Mutta joo, hei, siinä oli aika kattavasti jo maanpuolustusuraa. Rajoittuiko tämä sun rauhanturvakeikka sitten siihen yhteen keissiin vai oliko niitä vielä lisää sitten myöhemmässä vaiheessa? No ei niinku semmoista puhtaassa muodossaan, sanotaan näin, mutta sitten sen jälkeen mä lähdin sieltä melkein aika lyhyen aikavälin jälkeen New Yorkiin töihin ja vähän sellaisia raksahommia, ei mitään jännittävää, mutta sieltä lähti aika paljon väkeä, silloin mun niinku tuttui turva-alan ihmisiä, oli tämä Desert Storm, muistatte Irakin, niin sinne kovilla palkoilla ja jännä juttu. Mä yritin päästä sinne, mä en päässyt sinne. No sitten tämä Jugoslavia-tilanne eskaloitu
tai puhkesi sisällissota, miten vaan. Ja sama homma siellä ruvettiin tarvii stäkkiä väkeä ja sinne mä pääsin. Ja tällaisen niin kuin, firman nimi oli Defense Systems Limited, britti-upseeri ja kurkien tämmöinen turva-alan palkka-armeija. Kyllä mä muistan, kun mä sen sainasin, mutta ollaan rehellisiä, niin mä vähän yllätyin, kun ne rupesi asetta tarjoamaan. Mä en niin kuin ihan ymmärtänyt meneväni. Niin kuin, mä luulen, että mä menen joku turvamieheksi johonkin, mutta Mutta siellä mä olin siis niin, että mä olin niin 1,5 vuotta. Sitten mä ajattelin, että nyt niin riittää. Tulin takaisin Suomeen, en oikein osannut olla täällä, ja sanoin, että mä tuun takaisin. Sanoin, että nyt just ei ole hommaa, niin sitten mä soitin Niinisaloon. Ja ne sanoi, että no siellä on joku kirjurin paikka auki. Ja mä menin sinne vartiojääkäriksi Pasi, ja siinä mä ajoin sen Pasi vaununjohtajakortikin sitten. Mutta mä en ollut montaa kuukautta, alle puoli vuotta varmaan, niin sitten mä pääsin sinne mä vaihoin takaisin sinne siviiliturvamieheksi sitten. Että Joo. Se on niin pitkä keikka. Sieltä kun mä tulin Suomeen, tuli niin 97, tosiaan väli Suomessa, mutta 2,5, melkein 3 vuotta kaiken kaikkiaan siellä, niin tulin Suomeen sitten, niin kyllä mä silloin ajattelin, ja kauppakorkeeseen ja sitten rahoitusalalle, kyllä mä niin kuin silloin ajattelin, että mun ei tarvitsisi reisitaskuhousuja, nyt on itse asiassa taas enää laittaakaan tai asetta pitää, eihän mun mitään niitä hommia vastaa, mutta ei mä ole tässä välissä niin kuin, esimerkiksi harrastanut ammuntaa tai maanpuolustus noita hommia, että totta kai eräilen ja metsässäkään, mutta en niin kuin sen tyyppistä, kunnes nyt sitten helmikuun 22, niin sen jälkeen on taas ollut asekin kädessä ja reisitaskuhousut. Että ympyrä sulkeutui sillä tavalla. Niin. Never say never -tyyppisesti. No joo. Eli sulla tapahtui niin kuin iso henkilökohtainen muutos just siinä sitten niin kuin Ukrainan sodan, tai sanotaan niin, että niin kuin Venäjän hyökkäysvaiheen alkaessa, niin sul tapahtui aika nopeasti muutos, siirryit rahoitusalalta näihin hommiin. No se naksahti kyllä ihan, se on juuri näin, ja ensinnäkin mä tykkään tuosta, että te olette niin tarkkoja tässä juuri näin, että siinä täyden hyökkäyssodan tai full scale invasion tai muuta, juuri näin me kaikki tiedetään, että se alkoi 14. Väli vähän hävettää, että mä en ihan ymmärtänyt sitä impactia, mikä silloin jo tapahtui. Totta kai me se kaikki tiedät, eikö niin? Joo. Mutta nyt ymmärsin, niin kuin moni muukin Suomessa, mä tiedän, että mä en ole ainoa, ja se meni kyllä vahvasti niin kuin ihon alle, ja mä siinä niin kuin muutaman viikon varmaan pyörin niin kuin olohuoneen lattialla ja kirosin, että kun mä voin mennä, ja sitten joku päivä mä sanoin, että kyllä mä muuten lähden, ja sitten niin vaimokin sanoi ensin, että niin. Mutta sitten kun se olisi aikansa katsonut ja mä sanoin, että mä lähden, niin sitten se kysyi vaan, että jos hän käy apteekissa, niin mitä sä tarvit mukaan. Ja sitten siinä mulla meni hetki, mulla itse asiassa, mä olin buukannut, mä muutenkin ajattelin, että mä tarvin vähän irtiottoa arjesta, jona tämä myöten toimi myös. Mutta mä olin niinku kevääksi Nepaliin menossa niinku pariksi kuukaudeksi. Mä ajattelin, että mä menen kiipeilemään sinne silloin 22 keväällä, niin sitten mä perun ne Katmandun lentoliput ja mä otin Varsovaan lentoliput ja huhtikuun alussa mä olin Kiovassa. Joo. 2 päivää siinä ja mä hommasin SIM-kortit ja tapasin muutamia. Vielä oli mun ikäisiä Bosnian kävijöitä, ukrainalaisia löytyi sieltä ja sitten niiden yhteyksien kautta niin mä menin 2 päivän jälkeen sitten Harkovaan ja siellä on sitten niinku tilanne päällä. Kivahan on vähän niinku aika autio, hiljainen sanotaan näin ja sota ei ollut silleen siinä ove, mutta että mä jotenkin halusin, että mä koin, että mä voin niinku ehkä enemmän auttaa, jos se tilanne on pahempi, niin sitten mä työnsin saman vauhdin sinne Harkovaan. Joo. Sitten se sitten niinku lähti. Mitä se apu, mitä sä siinä kohtaa tarjosit, mitä se niinku siinä kohtaa oli? No sellaisessa tilanteessa ensinnäkin niin kuin, mä vastaan vähän, mä otan askeleen taaksepäin. Ensinnäkin mennessäni niin mä ymmärsin sen verran, että vaikka maailma on muuttunut, silloin kun mä olin Bosniassa, niin ei ollut oli kännyköitä, mutta Bosniassa ei ollut kännykkäverkkoa. Et me tiedetään, että silloin ei ollut droneja, mutta mä haluan niin palauttaa, että ei ollut kännyköitä. Et maailma niin muuttuu niistä ajoista. Mutta mä olin
aika varma, että mä tiedän, että miten mä toimin niin kuin sillä alueella. Tiedättekö, millaista siellä on? Että mä osaan olla, ja sit mä olen aika varma siitä, että mä en mene niin kuin autettavaksi. Just niin. Se on mun mielestä niin kuin minimivaatimus. Jos sä meet sinne, niin sä et ole niin kuin miinus 0,9, että sidot muita, vaan että sä pystyt tuomaan jotain. Just näin. Ja niin siinä kävi. Me niin kuin, mä lyöttäydyin ensisijaisten vapaaehtoisten porukkaan. Me evakuoitiin ihmisiä sieltä rajalta. Vietiin niille, jotka ei suostu lähteä, vietiin ruokaa lähinnä ja muuta tavaraa. Ja sitten niitä kannettiin juniin, ketkä suostu lähteä. Ja sitten tietysti sotilaisia törmäsi aika paljon ja niiden kanssa tein töitä ja autoja ja hommasin. Suomesta myös moni lahjoitti, niin mä vähän tsiikasin, että se kanavoituu niin kuin suoraan oikeisiin paikkoihin. Ja itse hommasin muutamia autoja ja just niin kuin Foreign Legion, Ukrainan niin kuin legiona, ulkomaalaislegiona, kun se miksi sanotaan, niin sille porukalle. Ja siinä oli muuten teille, mä en ole sanonutkaan, en mä te olette sitten huomannut, mutta siinä on yksi kerta sille, mä tulin Harkovasta sitten niin Kiova vähän ehkä vetää henkeä ja hoitaa asioita. Niin sitten siinä on sellainen kapakkaa, kun se on Harkovassa oli ulkona liikkumiskielto 8, että Kiovassa taisi olla niin 10. Mutta sitten jotain kapakoita, niin kuin hotellin aula saattaa olla auki vielä, kunhan nyt niin lähtenyt ulos enää. Niin mä olin siinä hotellin aulassa, missä mä olin jo ennenkin, niin mä katsoin, että siinä on sellainen porukka kundeja, ja siellä on yleensä paljon toimittajia. Niin sanotaan näin, että näistä mä näin, että nämä ei ollut toimittajia. Ja sitten yhtäkkiä siinä seisoo sellainen kaveri mun vieressä, että tosiaan toi on tullut Suomesta. Ja se oli tämä Aleksi Lysander, jos olette sen. Niin, joo, kyllä. Ja mä sanoin, että no istu palas, että niin tajat olla siekin, että niin kuin aksentti ei kyllä feikata, että sanotaanko näin. Ja siinä me sitten tutustuttiin siinä yön aikana ja siinä ollaan Suomi-Britannia painiottelukin, joka tietenkin voitettiin. Ja mulla on Broidi, sen kirjailija Kyrön vanha ystävä. Joo. Ja mulla oli Broidi sanonut jo silloin aikaisemmin, että jos siellä on joku juttu tai ihminen, että niin Kyrö haluaisi tehdä kirjan. Muista, kun mä aamuun soitin, nyt olisi muuten yksi juttu, että mäkin saisin tästä kirjan, että niin kuin jonkunlaisen, eikö niin? Joo. Että siinä käytiin yöllä läpi, se oli just se tsekki Otto joutunut sairaan, sai luodin keuhkoon siellä Irpinissä tai siinä hetken ennen ja me haettiin se sitten pois sieltä. Ja niille esimerkiksi niin kuin ajoneuvoja mä sain siinä kohdassa hommaa. Kaikkea tällaista. Ja siellä kun niin kuin salat tekee, niin sitten yllättäen niin kuin sitä, sehän on ihan niin kuin levällä se homma siinä vaiheessa vielä. Mutta siinä tullaan varmaan jossain kohdassa, kun mä kerron enemmän, että siitä, että miten yllättäen paljon niin kuin tälläkin saralla siellä on saatu aikaa. Joo. Okei, siitä on reilu 3 vuotta, mutta asioita on mennyt paljon eteenpäin. Silloin oli vielä niin kuin se oli niin kuin sekavaa aikaa. Se oli hyvin sekavaa. Mä en tiedä, se ei ole sodan sumu niin kuin sinällään sadan varsinaisessa merkityksessä, mutta totta kai se yhteiskunta, niin väki lähtee pois, ne ketä ja jälleen on, niin kuin Harkova esimerkiksi, niin se autius on ihan käsittämätön, että miten autio se voi olla niin kuin 1,5 miljoonan kaupunki, niin just. Tyhjät kadut. Mutta vau, toi oli hieno kuulla, että sulla on tosiaan ollut niin kuin kädenjälkesi myös siinä, että se Aleksin tarina saatiin sitten kirjojen kansien väliin. Se on tärkeä tarina kertoa ja hienoa, että se kesäkuussa mä esittelin ne, kesäkuun alkuun Aleksi tuli käymään ekaa kertaa asiat Suomessa, niin mä esittelin hänet kirjailijalle. Ja nythän sitten niin kuin tiedetään, niin 23. joulukuuta, niin kyllä. Toretskis meni kirkkoläjään. Kyllä, joo. Rauhainen muistolleen. Ja just näin, sanotaan se, että joukkuekaverit sanoivat, että niissä viimeisissä vetäytymisissä niin se otti vielä 6 vihollista, että on se niinku ammattimies. No, soturi, henkeä ja vereä. Mites nyt sitten, missä kohtaa Double Tap Investments sai alkunsa? No niin, kerron siitä mielelläni. Se itse asiassa nivoutuu tähän niin kuin koko tarinaa. Se on kaikesta tässä ytimessä, niin nyt on niin kuin se, sanotaan vaikka niin kuin vanhusten kantaminen sieltä rajalta junaan, niin jotenkin mä ajattelin, että tätä voisi tehdä joku muukin tai ajaa autoa sinne ja eikö niin. Mähän olin enemmän siis Suomessa kuin siellä, että mä tein aina keikka. Se eka keikka oli sen niin kuin kevään ja sitten mä olin elokuussa uudestaan just Aleksin kanssa ja sitten 3-4 viikkoa siinä loppuvuodesta ja siis tällaisia pätkiä. Mä oon ehkä ollut 7 kuukautta, mä oon laskenut nyt suunnilleen 3 vuoden aikana Ukrainassa.
Eli ne on niin kuin reissuja. Tänä kevään 2 reissua ja viime vuonna 5 vai 6. Joo. Ja minimissään viikon se kulkeminen on sen verran hankalaa, mutta mielellään pari viikkoa kerralla. Mutta siinä on niin kuin vuoden verran siinä meni, 2-3 keväällä, niin ystäväni Mikko-Pekka Hanskin kanssa. Mikko-Pekka oli silloin eka kertaa Ukrainassa ja on Double Tapin perustajaosakas myös. Ja Mikko-Pekka sitten, me vietiin ihan tavaraa siinä samalla ja mä katsoin, että ne menee taas sinne oikeaan paikkaan. Mutta Mikko-Pekka oli hoitanut niin tapaamisia ministeriöiden kanssa ja sitten oli tällainen kuin Bray One. Ja ne oli just aloittanut, nyt se on ihan merkittävä organisaatio, mutta silloin on just aloittanut, ne itse ihan tiennyt tarkkaan, mitä ne tekee, mutta sanoin, että he alkaa kartoittaa, mitä yhtiö, mitä startuppeja, mitä innovaatioita Ukrainassa on, joiden asiakasarmeija on. Eli ei vaan droneja, eikö niin, tai helikopteri, vaan mitä tahansa, medical, miinanraivaus, voi olla jotain varusteita. Että he tietää, että niitä on paljon, uusia innovaatioita syntyy, mutta kuka oikein niin kuin tiedät mitä ja ketä ja missä, miten vaan. Ja ne aloitti silloin, niin silloin mulla joku niin kuin naksahti. Mä olisiko tässä nyt, eikö niin, kun nyt mä kerron teille, että mä oon sen niin kuin militarihommiskin ollut aikanaan, vaikka siitä on aikaa, ja sitten pitkä aikaa rahoituksi. Mä ajattelin, että olisiko tässä nyt jotain, mitä mä voisin yhdistää. Että jos mä voin näitä yhtiöitä auttaa, ymmärrän vähän, mitä siellä niin kuin tarvitaan, tai eikö niin, ja mitä ne tekee, ja sitten hoitaa ne rahoitusta, niin ehkä musta olisi niin kuin enemmän hyötyä tässä kuin... Eli aloit miettiä niin kuin skaalaa. Niin, just näin. Ja sen sijaan, että se olisi niin kuin kertakauppaa, niin se olisi niin kuin skaalautuvaa pitkän vaikutuksen niin kuin tekemistä. Että jos me saadaan niin kuin, sijoituksia, rahavirtoja siihen ekosysteemiin, niin sehän niin kuin ruokkii sitä. Joo. Ja no, me varmaan ymmärretään tämä kaikki. Että... Joo. Todella mielenkiintoista. Niin niin. Mitäs sitten Double Tap nyt? Mikä on homman tavoite? Mihin asti on päästy siinä? No joo, siis ensinnäkin mä silloin aloittaessaan me jo niin kuin päätettiin, me kirjoittiin niin kuin firman arvoja tai tavoitteita, niin me kirjoittiin, että meidän ykköstavoite on se, että Ukraina voittaa sen sodan. Kakarat pääsee kouluun ja jos lapsi sairastuu syöpään ja joutuu syöpäsairaalaan, niin venäläiset ei tapa sitä sinne sairaalaan, vaan se saa sitten niinku hoitoa, eikö niin? Tämä on se, mitä me tavoitellaan. Numero 2 on se, että koska meillä on sama suurvaltavihollinen kuin Ukrainalla, niin että me opitaan niistä taktiikoista, joita Ukraina käyttää, koska suurvaltavihollinen käyttää enemmän vähemmän samoja taktiikoita ja tekniikoita, niin miten nämä taistelijat vastaa, jotta me voitaisiin peilata sitä tänne. Saataisiin se viimeisin tietotaito, tekninen ja taktinen niin kuin Suomeen. Ja sitten 3, koska mä puhun sijoitusyhtiöstä, niin pitää puhua niin kuin sijoituksista tuotosta, niin tämähän on nyt semmoinen ala ja alue, tämä defense, että se arvon luonti, mitä sillä alalla Ukrainassa tehdään nyt ja tullaan tekemään lähivuosina, se tulee olemaan poikkeuksellista. Mä väitän, että tällaista ei ole niin kuin nähty ehkä Piilaakso 90-luvulta tai jotain, mutta tämä on ihan poikkeavaa. Ja se, että me tajuttiin se 2 vuotta sitten, niin kyllä mä vähän itteni onnittelen. Se ei ollut neronleima, sen tajus varmaan moni muukin, mutta me päätettiin jo silloin, että nyt tähän me niin kuin tartutaan, aletaan toimia. Ja siis nyt jos katsotaan, mä veikkaan teidänkin niin kuin kaveriporukasta tai maailmassa, niin mihin ihmiset on mennyt niin kuin töihin, mitkä on niin kuin ykkösyhtiöitä maailmassa, niin nehän on kaiken maailman sosiaalisen maailman yhtiöitä, jotka on maksanut, ja siellä on parhaat insinöörit, niin pikkuhiljaa ne alkaa olla defense, puolustusteollisuudessa ne parhaat osaajat. Sinne tulee rahavirrat, sinne tulee parhaat osaajat, siellä on niin kuin kuuleimmat tuotteet, no kenen mielestä ne sit on ja kenen mielestä ei, mutta niin se suunta on niin kuin siellä. Ja kaiken tämän, mitä tapahtuu, niin se avain, se on nyt Ukraina. Siis aseteollisuudessa sanotaan nykyään, jos lähdet nyt kauppaan aseteollisuuden tavaraa tonne, niin ensimmäinen kysymys, että käytetäänkö tätä Ukrainassa? Jos ei käytetä, niin seuraava. Joo. Jos käytetään, niin sitten voidaan jatkaa juttua. No Israel varmaan tietyllä tavalla, en sano, että mitkään näistä sodista on hyviä tai kivoja, mutta että siellä myös käytetään tietysti asioita ja innovoidaan. Mutta Ukraina on nyt niinku se polttopiste. Just niin. Joo, toi on kyllä, niin jos mietitään tästä yhteiskuntavastuuta, me ollaan
jonkun verran sitä peräänkuulutettu, että miksei maanpuolustus voisi olla sitä yhteiskuntavastuullisuutta, mitä monet firmat täälläkin kovasti haippaa. Ja että firmalla on muukin tavoite kuin tuottaa voittoa osakkeenomistajille, niin se on hienoa. Ja sitten just vähän aikaa sitten tuli tämä vaan niin kuin meemi internetmaailmasta, tai en muista oliko se meemi, vai oliko se joku ihan varsinainen keynote-puhe, mutta siinä tyyppi puhui siitä, miten on osittain ongelma meillä maailmassa, että ne fiksuimmat tyypit, ketkä käy kovimmat korkeakoulut, jotka on joskus kuvitellut, että he pelastaa maailman, haluaa tehdä hyvää, niin sitten päätyy McKinseylle. Ja sitten ne on taas jossain vaiheessa näitä mun favorite key account managereita. Ja tavallaan, että se tietty potentiaali menee siinä hukkaan. Niin sitten tavallaan, jos se funneloituu siihen, nyt ehkä asia ei maailmanlaajuisesti ole näin mustavalkoinen, mutta meidän näkökulmasta siihen, että Ukrainaa puolustaa, Ukraina autetaan voittaa sota, niin sehän on niin kuin hieno juttu. Joo, ja kyllä sen on huomannut tuolla niin ihan nimenomaan perinteisessäkin pankkimaailmassa, että kun ennen Ukrainan sotaa, niin siellä esimerkiksi niin kuin ESG-rintamalla niin oli aika niin kuin semmoinen suora linjaus käsittääkseni siitä, että niin kuin aseet on huono asia ja niillä ei mitään hyvää saada aikaan, niin ilmeisesti silläkin saralla on pikkasen muuttunut ajatusmaailma siihen, että niin kuin välttämättä kaikki puolustusteollisuuteen liittyvä ei pelkästään ole negatiivista. Että totta kai niin kuin ei voida ummistaa silmiä siltä, etteikö siellä olisi haasteita ja riskejä, mutta samaan aikaan niin tässä nyt ollaan nähty, että se on aika tärkeä ja pakollinen paha tietyllä tavalla, jotta sitten taas läntiset demokratiat ja niin kuin meidän tämä niin kuin arvomaailma säilyy ja ei olla niin kuin tuolla mielivaltaisten diktaattoreiden armoilla, niin se on ihan tärkeää, että siihen on tämän tyyppiset lääkkeet. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Siinä mä aina sanon, että mä oon niinku rauhanmies. Mä tänä päivänä saat maraa, että miksi sä oot siellä, mä sanon, sen takia maraa, en mä halua edes kukaan. Se on mun mielestä ihan karmeita. Niin kuin mä sanoin sen Bosnian jälkeen 2,5 vuotta siellä reilu, niin mä ajattelin, että ei mun tarinaa tätä nähdä, mutta näköjään tarvii. Ja kyllä mä oon ollut tietoa, että maailmassa on konflikteja. En mä luule, että tämä Ukraina on eka asia sen jälkeen. Mutta näin laajamittainen sota keskellä Eurooppaa ja edelleen tämä niin kuin meidän rajan takana oleva vihollinen, joka yksi kaunis päivä yrittää taas marssia tänne. Nythän Ukraina ostaa meille aikaa. Nythän meillä on 2 vuotta aikaa valmista. Siis mä uskon, että vähintään 2, mielellään 5, mutta nythän on niin kuin meidän paikka, koska ne tarjoaa tämän breikin. Mä sanoin silloin Bosniaskin aina, niin mä ottaisin tasetta aina kun vaan oli mahdollisuus ottamatta. Mä sanoin, että mä oon pasifisti, niin se ei pudonnut siinä duunikaverin porukassa. Niiden mielestä se ei ollut hyvä läppä, mutta mä aina väliin sanoin, että mitä mä teen sille, kun mä ajan yöllä siellä kadut pimeänä kesken mettää teitä pitkin jossain Bosniassa ja 8 serbiä pysäyttää mut yöllä rynkyn kanssa siellä. Ja sanotaan autoavaimet, niin sanois mä sitten, että nyt jätkät kädet ylös. että se ase on vähän, mutta niitä nyt vaan tarvitaan. Joo. Valitettavasti. Mä ajattelin, että se on niin kuin kommunikaation muoto. Että se on niin tyhmä, että se ei mitään muuta tajua, niin sitten se pitää vaan niin kuin näyttää, että meillä on enemmän voimaa. Just niin. No näinhän se erittäin hyvin kiteytetty. Näinhän se on. Ja kyllä mä niin kuin sitäkin ihmettelen, kun mekin välillä saatetaan tuolla somemaailmassa, niin saada pikkasen sitä kommenttia. Hyvin vähän kylläkin, mikä on positiivista. Joka tapauksessa just tästä, että on niin kuin tämmöistä sotakiihkoilua ja niin kuin sen ihannointia ja niin kuin oikein niin kuin semmoista, että kaivettaisiin vertainen näistä halutaan ja hakemalla haetaan niin kuin konfliktia, niin sehän on ihan päinvastoin ainakin omasta mielestäni, että nimenomaan ymmärretään ne realiteetit ja että se on semmoinen maailma, mihin me ei ikinä haluta päätyä ja sen takia nimenomaan se puolustus täytyy pitää kondiksessa ja pitää huolta siitä, että se pelote on riittävän vahva, jotta sitä varsinaista sotaa ei koskaan jouduta kokemaan. Ei ne tuossa naapurissa mitään muuta ymmärrä. Se on just se on ihan fakta. Mehän ollaan, nehän vaikuttaa kaikki muun keinoin kuin sotilaallisen keinoin tällä hetkellä Suomeen. Kyllä. Onhan tässä niin kuin joka puolella ne. Rauhanmiehen tai siitä, että tarvitaanko niitä, niin siinä olisi voinut viikko sitten jo Finnish Friends järjesti tällaisen muistotilaisuuden suomalaisille menehtyneille, ukrainalaisille menehtyneille sotilaille, niin siinä voi kysyä heidän äideiltä ja isiltä ja siskoilta ja veliltä, että mikä se niin kuin realiteetti on. Niinpä. Mutta tästä niin meillähän on yksi, voidaan varmaan puhutaan niistäkin, mutta mä sanon nyt jo niin kuin tähän rauhan asiaan, niin yksi meidän sijoituskohteista, mihin me ollaan sijoitettu, niin on tällainen kuin Griselda. Ne on niin kuin open source intelligence softaa tekee ja datafuusio ja muuta, niin heidän niin kuin haave, ideologinen ajatus on siitä, että joku päivä heidän softa on niin voimakas, että se lopettaa kaikki sodat. Eikö niin, että sä jo näet, mitä, mä en tiedä, mennäänkö nyt niin kuin
mikä se ei ollut Matrix, mutta jotain näitä leffoja, eikö niin? Mutta niinku tavallaan, että sä ennakoit vihollisen liikkeen, että se ennakoi sun, niin se kumminkin ymmärtää, että enää ei kannata edes yrittää. Just näin. No me tajutaan, että se ei nyt ehkä tapahdu vielä tänä kesänä, mutta ajatuksena mä niinku tykkään tuosta. Kyllä, joo, se kuulostaa sen verran houkuttelevalta, että melkein teki siitäkin mieli vähän niin kuin kaivaa lompakon pohjalta nöyttät ja kaikki, mitä siellä on jäljellä, jotta tuosta tulisi todellisuutta mahdollisimman nopeasti. No hei, tuohon liittyen vähän, niin millainen on Ukrainan startup-skene ja millaisia yrityksiä siellä on nyt sitten Griseldan lisäksi? No niitä on todella paljon. Ensinnäkin, että nyt kun tämä 2 vuotta sitten huhtikuuta se varmaan oli, mutta pari vuotta nyt se Bray One ja nyt niitä on vaan muutama muukin, Zbroja ja Iron Cluster ja jotain tällaisia, jotka tekee Defense Build, vähän niin kuin kiihdyttämä. Mutta tämä Bray One on edelleen niin kuin se iso ja laajin. Se toimii 4 eri ministeriön alla ja General Staffin alla. Ja he alkoi silloin kerää siihen tietokantaa näitä yhtiöitä, niin välillä mä kuuntelin, että siellä oli 500 ja sitten oli 700 ja sitten oli 1000 ja nyt se luku on joku yli 3000. Aha. Ja niin siinä on meilläkin niin selaamista. No jokainen ymmärtää, että siinä on varmaan 2000 aika kevyttä mies- ja pakettiauto tai jotain. Konseptia. Näitä niin kuin tiedetään. Mutta on siellä toisessa laidassa sitten on tosi tukeviakin. Ja siinä on, jos nämä luvut nyt vähän heittää, mutta just viime viikolla, kun olin siellä tosiaan tällaisessa 3. brigaatin järjestämässä hackathonissa, niin siinä on niin kuin drone, jos puhutaan vaan droneista, niin ja sekä kopteri- että kiinteäsiipisistä, niin siinä on 5 isointa firmaa Ukrainassa, niin tuottaa 90% kaikista tuotetuista droneista, eli kopteri- ja kiinteäsiipistä. Ja jos nyt viime vuonna toitettiin 2 miljoonaa ja tänä vuonna tulee 4,5 miljoonaa on arvio niin ulos, niin ne 5 firmaa silloin tuottaa aika paljon droneja. Joo. Yhden firman kanssa mä puhuin viime viikolla, niin niillä on 4000 työntekijää. Et onhan ne jo niin kuin, jos en nyt muistanko oikeus sanoa, että Installa on 1200 tai jotain ja Patrialla on tietysti vähän enemmän, mutta aletaan olla niin kuin siinä maailmassa. Joo, hyvinkin merkittävä. Niin, ei kansainvälisesti vielä isoimpia asevalmistajia, mutta niin kuin ihan drone-valmistajana niin aika merkittävä. Ja sitten on näitä pieniä, mutta me ollaan nyt sijoitettu siis tähän mainitsemani Griselda, sitten mitä nimeltä voi sanoa on tämmöinen kuin Black Forest Systems. Black Forest yhdistää siis aivan huippuosaajia ja ne niinku ratkoo ongelmia. Mä dikkaan niinku siitä, että se on tiimi, joka ratkoo ongelmia. Ja nehän saa ihan täsmätehtäviä siis. Ne saa sanoa, että nyt tuli viime yönä Shahedit läpi Kiovan ilmapuolustukseen, osui hallintokortteleihin 2 kappaletta, ratkaiskaa tämä ongelma. Kyllä. Ja ei vaan tälle tiimille, mutta siis niinku muutenkin. Ja sitten ne ryhtyy töihin. Ne kehittää seuraavaa ja vähän parempaa niinku tapaa, millä samaan aikaan me tiedetään, että niin tekee vihollinenkin. Shahedin tuotokapasiteetti alkaa olemaan niin kuin kohta 500 kappaletta päivässä, niin se tarkoittaa, että niitä parvia tulee aika isoja ja sun pitää olla halpa ja tehokas tapa ottaa ne alas. Joo. Ja vaikka ne ei kulje kuin se vajaa 200 kilometriä tunnissa, niin se on oma haasteensa. Heti kun sä et näe, on sumu, on pimeätä, tai ne ottaa korkeutta ennen kuin ne on niin kuin, maalissa ja sitten tulee pystympää alas, niin vaikka sä otat sen Kiovan päällä alas, niin se tavara tulee kuitenkin niin kuin johonkin. Ja vihollinen ei siitä välitä, mihin se osuu. Sehän me on nyt todettu monen kertaan, että kun nyt kylvää kauhua, niin ne ratkoo tällaisia ongelmia. Tai teille, kun olette juoksuhaudoissa ja niiden putsaamissa varmaan parempia asiantuntijoita kuin minä, niin me jokainen ymmärretään, että nyt kun meillä on tämä epäsymmetrien sota, Ukrainassa onko ollut 44 miljoonaa ja onko nyt sitten 40, kun on pakolaiset vai mitä, mutta vajaa 40 miljoonaa ihmistä, meillä on vajaa 6 miljoonaa, Venäjällä on 140 miljoonaa. Jos me pannaan miestä vastaan, niin sehän ei niin toimi. Jolloin nämä miehittämättömät teknologiat, kaikki hokee tätä, mutta mä haluan sanoa sen ääneen, koska musta tuntuu, että kaikki ei ymmärrä sitä. Että sen takia se on miehittämätön. Tai yksi syy on se, että miksi Ukraina on niin aktiivinen, koska ne ymmärtää, että ne ei voi panna yhtä vastaan tai ne hävii sen pelin, vaan niiden pitää pystyä laittamaan sinne jotain muuta. No, tietysti siellä on vastasi isompi talous. Taloudet voittaa sotia. Venäjän talous on isompi kuin Ukraina, mutta sitten mä aina mietin, että kyllä Euroopan talous on isompi kuin Venäjä. Että meidän pitäisi, niinku, jos vähän tehtäisiin kimpas, niin pitäisi pärjätä. Kyllä. Mutta Black Forest niin
Niillä on tällä, just 3. prikaatilla on niin sanottu Kill House, joka on niiden tällainen tuotekehitysinnovaatio drone lentäjä. Niin se Kill House naapurissa, missä näillä on tuotanto, niin Kill House saattaa ihan pyytää niin myös, että ratkaiskaa tämä ongelma. Miten me putsataan juoksuhaudat? Tuossa 500 metrin päässä on juoksuhaudat. Jos me lähdetään ukot tästä sinne, niin sitten ne on mies miestä vastaan, että siinä voi käydä miten vaan. Että saataisiko me jotain sinne niin kuin vähän edeltä, että sinne olisi helpompi mennä niin kuin sitten jalkaväki miehen perässä. Ja meidän Black Forest, ne on kehittänyt niin kuin semmoiset kaveron repus, vaikka 3 minimissä on, että saatat vaikka 5 miehen partio, yhdellä on repus, niin siinä on niin kuin 4 ohjusmaista helikopteridronea, jotka se voi niin kuin heittää siitä ilmaa, ja se drone menee sinne juoksuanta. Siinä on kehitteillä systeemi, että se voi lentää siellä haudassa, eikö niin? Ja sitten osuu maaliinsa. No onhan sun mukavammin mennä sinne perässä jälkeen, kun sä tiedät, että kyllä me kaikki, onko mä liian vanha, mutta opetettiin vyöryttämään juoksuhautoa, heitetään käsikranaatti ja ammutaan perään. Joo. Niin nyt se käsikranaatti pannaan vähän kauempaa jo. Just näin. Niin. Esimerkiksi. Et monta kertaa, kun puhutaan innovaatiosta, tai koko ajan, kun puhutaan innovaatiosta, niin mä aina välipainotan sitä, että kyllähän niin kuin tiedettä ja tutkimustyötä tehdään yliopistoista. Siellä on tohtoritason ihmisiä ja ne tutkii, eikö niin? Että kyllähän siellä tapahtuu niin kuin isot innovaatiot. Että nämä, mitä Ukrainassa tapahtuu, nehän on usein sellaisia, että siinä yhdistetään olemassa olevaa teknologiaa ja taktiikkaa. Mm. Ja sehän on hyvin nopeata niin kuin, ja nopeasti adattu. Sieltä tulee sitten palaute näitä jätkiä, että se teidän drone oli muuten hyvä, mutta niitä pitäisi saada 10 siihen reppuun. Tai se oli hyvä, mutta se itse asiassa mennyt siitä ekasta juoksuhaudan mutkasta, vaan se lensi seinään. Tai jotain muuta. No sit korjataan taas. Ja se kellotaajuus on jotain ihan, mun menee aina niin kuin, vaikka sanoinkin, että on rauhanmies, niin väli tulee väkivaltafantasioita, kun mä tuun sieltä Suomeen, ja mä sanon jollekin, että nyt tehdään jotain. Niin sitten joo, Jan, kyllä me ollaan tiedostettu tämä, että heti lomien jälkeen ajateltiin, että pidetään palaveria. Mä ajattelen, ja siis tämä ei ole nyt, niin kuin nyt kesäkuuna, tai missä me ollaan toukokuun lopussa, vaan siis maaliskuussa oli jo tätä lomien jälkeen. Niin kaikki ne lomien, niin mä vedän niin kuin mun vihkoon niin kuin yli ja seuraava. Ja niin no, myönnän, että pikkuhiljaa, niin kyllä niin kuin moni on, paljon on kuunneltukin ja usein niin kuin yksilötasolla tämä ymmärretään. Mutta sitten on se sitten mikä se organisaatio onkin, niin sehän tietysti taipuu hitaammin. Tämä on tietysti päivänselvä asia, mutta sekin, se on väliin vähän turhauttavaa. Ukrainassa ei ole niin kuin maanantaita tai lauantaita tai lomien jälkeen. Niin, ja sielläkin varmasti organisaatiot on hitaampia kuin yksilöt, mutta siellä organisaatiot on varmaan nopeampia kuin organisaatiot täällä. Joo, on. Ja sitten se paine vaan on niin kova. Se tarve niin kuin tehdä, se on niin kuin, no, se on ihan erilainen se ajattelutapa tietenkin, koska ollaan sodassa. Mutta siinä tapahtui nyt esimerkiksi sellainen yksi merkittävässä asemassa oleva ukrainalaisen, mä vitti sanoa nimeä tässä, mutta on 2 vuotta tehnyt sit lähellä sitä puolustustoimintaa, on siviili, mutta töitä, vetää ihan merkittävää porukkaa, niin kävi nyt alkuvuodesta ekan kerran rintamalla. Okay. Ja se oli tullut takas Kiovaan ja haukkunut koko toimistonsa ja sanoi, että saatana tissiposket, että te vaan istutte täällä, ihmiset kuolee tuo rintaan. Niin siellä on niin väki sanonut, että hei, joo me tiedetään, ja yritetään, mutta mä vaan sanon, että sä voit elää Kiovassa, etkä ihan hiffaa sitä painetta. Niin. Mulla yksi tuttu, joka myy kansainvälisiin vakuutuksiin, sanoi mulla aina, että Jan, jos joku tarvii, niin 40 kilsaa rintamasta saa vielä vakuutukset. Niin ehkä sekin kertoo, että sun pitää olla niin kuin alle 40 kilsaa ennen kuin sä niin hiffaat, että mitä siellä tapahtuu. Kiovassa voi, ja tulee ilmahälytyksiä ja nyt tuli viime viikolla tuli lähellä Lviviä lännessä, niin sen 3. prikaatinkaan, niin tuli nyt sielläkin koko ajan, totta kai, mutta en mä nyt siinä mitään. Kyllä se aika turvassa koet olevassa siellä lännessä, kun siitä on 1000 kilsaa rintamalla. Joo. Se on niin kuin Rovaniemellä sodittaisi, niin ei me nyt tässä, vaikka sieltä tulee satunnaisia tai liikaa, mutta tulee ohjuksia ja erilaisia drone-sovelluksia niin niskaan, mutta on se aika kaukaa se rintama. Joo, mä oon just vähän niin kuin tähän liittyen, kun ihmisten kanssa on puhunut, niin mulla niin kuin joka kerta palautuu mieleen tämä tämmöinen niin kuin klassinen, en tiedä, onko
TV-ohjelma Generation Kill, tuttu, vähän tämmöinen Band of Brothers-tyylinen, mutta siinä on niin kuin loistava puheenvuoro nimenomaan tästä niin kuin turvallisuuden tunteen suhteellisuudesta, että toiselle autonrenkaan takana oleminen niin tuntuu siltä, että on turvassa, kun sitten taas jollekin toiselle just nimenomaan, tai toisessa tilanteessa, niin kuin turvallisuus on ihan muuta. Mutta joo, juuri näin, että se on hyvin suhteellista, että mikä sitten niin kuin tuntuu turvalliselta missäkin ympäristössä. Niin ja laittaa myöskin, toi hyvä toi 40 kilsaa ja Kiova laittaa perspektiiviin sen, että millaisessa turvassa me ollaan kuviteltu täällä olevamme versus mitä Länsi-Euroopassa ajatellaan, miten kaukana he tuntuu olevan, tai miten me pyritään tulkitsemaan sitä, mitä jenkit ajattelee. Ne on hemmetin kaukana. Tai sitten se, että me ajatellaan, että koko länsi on, tai koko maailma on Venäjää vastaan. Ja sitten silleen, että no, ne ei välittää siitä yhtä paljon kuin me välitetään jostain konfliktista toisella puolella maailmaa, josta me välitetään, mutta meidän ei tarvitse välittää siitä. Niin, se ei tule niinku samalla tavalla arkeen ja päin kasvoja. Just ei se tule, eikä kaikki Suomessakaan samaa mieltä. Niin. Valitettavasti siis niin uskomattomalta kuin se tuntuu, mutta se vanha Neuvostoliiton informaation vaikuttaminen elää vahvasti vielä. Joo, kyllä. Jossain harvoissa varmaan, mutta elää kuitenkin. Tuossa on oma portugalilaisen toimittajan kanssa kinannut siitä, kun sen mielestä on aivan järjetöntä, että ukrainalaiset räjäytti omia siltojaan. Ja mitä te siellä Suomessa panikoitte? Niin mä sanoin silleen, että tämä on nyt niin lyhyt keskustelu. Tätä ei varmaan kannata edes käydä. Joo. Oho. Tämä on sillä lailla mielenkiintoista, että mä ainakin itse aina sanoin, että mä saan yleensä kaiken näköisesti. Me oltiin viime kesänä semmoisessa startup-tapahtumassa, joka oli mielenkiintoinen, jossa oli sillä hauska olla, mutta yleensä mä sanon sitä, että jos puhutaan startupeista, niin mä saan vähän sille ihottumaan, sitten ruvetaan puhua pre-seedeistä ja näistä roundeista ja tosta, ja sitten se on aina mulla vähän sellainen, että mä voisin skippaa ehkä tämän, mutta sitten mä huomaan, että tässä mulla ei tule sitä ollenkaan, ja tää on valtavan mielenkiintoista, ja nimenomaan kun ollaan siinä sen varsinaisen asian äärellä, ja nimenomaan sitä ongelmaa pyritään ratkaisemaan ja implementoimaan tosi nopeasti. Mutta millaiset innovaatiot on sitten niinku Ukrainalle tärkeitä? Onko ne sitten niitä, tai huomaatko siellä mitään painotuseroja? Onko siellä jotain enemmän softapainotuksia vai onko ne sitten nimenomaan tämmöistä ikään kuin hard kill-tyyppistä vai onko se sitä dronei vai mikä siellä on? Koska mulle kanssa helposti tulee semmoinen ajatus, kun puhutaan startupeista ja innovaatioista, niin sitten se on automaattisesti yhtä kuin dronet. Ja vielä sen helikopteri usein vielä, joo. On mulle yksi versti sano, kun mä näytin, että kato, me lennätettiin. Mä oon itse lennättänyt siis niitä, siellä tiputettu granaatteja vihollisen niskaan ja jo 23 jo silloin. Ja päästiin itse asiassa iltauutisiinkin nimettömänä. Se oli sellainen kuin Backfire, sen firman, kenen kanssa oltiin, tai startuppi, kenen kanssa oltiin, niin se tiputti 4 kiloa, tiputtaa se tunnin se lentää 80, eli 40 kilometrin päähän, ja se kääntyy ympäri, se pommittaa ja tulee pois. Me osettiin maaleihin, mutta siinä tuhoutui yksi semmoinen elektronisen sodankäynnin asema. Se Hersonin alue toimittiin, niin jätkät sanoivat, että se oli iltauutisissa. Mutta oli tai ei, niin joka kerta osui koordinaatteihin tämä vehe. Ja aivan semmoinen kotikutonen vehje, sanotaanko näin, että pieni propelli pääsi ja pieni linko, joka heittää sen ilmaan. Niin se vaan toimii. Mutta mitäkään mä sanoisin, siis nyt viime viikolla oli taas yksinkertaisempaa FPV, eli pilotin te nyt tiedätte mikä se on, mutta first person view pilotti, joka laseilla ohjaa ja kamikatse, se tuhoutuu se. Siinä on räjähdyspaino, se lennetään maaliin ja se räjähtää. Ja anteeksi, vissy on hyvä, mutta se pistää pikkasen. Noniin, niin ne sanoo, että ne pääsee jo reilusti alle $100 per drone. Sitten siinä vieressä, mä voin näyttää vaikka myöhemmin teille kuvaakin, niin vieressä on kiinteäsiipinen. Ja mä sanoin heti, kun joku kysyi, että no toi on varmaan kalliimpi. Mä sanoin, että no toi kamera on 40 tonnia. Ja ne myy sitä mun mielestä 250, mitä se tuotantokustannus sitten on, mutta se firma sanoi, että ne on 250 000 dollarista, ne aina puhui, dollaria kappaleen. Niin siinä on niinku esimerkkejä, eikä se mikään ylälaita ollut tämä äsken. Totta kai mielikuvitus on rajana, mutta ihan näissä niinku skaalla. No sitten mä pidän sitä softaa, tietenkin siellä on monenlaisia ohjelmistoja, niin se on kyllä iso juttu ja merkittävä. Mä sanon, että se on melkein tämä
aerodynamiikkahan ei niin kuin, ne lainalaisuudet suunnilleen tiedetään ja materiaalit paranee ja kamerat paranee ja kepsistä irti oleminen paranee, voidaan lentää maastomuotoja lukien tai kohteen tunnissa, pystytään kauempaa lukitsemaan se, että ollaan irti signaalista taas ja kaikki nämä kehittyy. Nekin on paljon siellä softassa tekoälyssä. Tekoälyä käytetään tietysti tuotekehityksessä, mutta sitten itse niissä vehkeissäkin jo jonkun verran. Nyt mä yritän pitää, että mä en pompi, mutta mä vähän pompin, usein mä näen näitä tiedotusvälineessä puhutaan paljon parvistakin. Niitä mä en ole nähnyt vielä yhtään käytännössä. Mulla ei ole tietoa, että olisi yhtään käytetty. Just. Siinä on monta haastetta. Yksi on se, että miten jos ne on häirinnässä, niin miten ne kommunikoi keskenään, vai onko ne kaikilla niin kuin yksilölliset tehtävät, ja ne tavallaan toimii paremmin. Niitä varmasti tulee, se on magea ajatus. Siinä on monta sovellusta. Mutta tästä tänä vuonna niin yksi lainsäädäntövaltaa käyttävä henkilö piti esitystä tässä lähellä pääkaupunkiseutua ja hänellä oli siinä esityksessä muun muassa jo kuva jostain kiinalaista ilotulitus-droneparvesta, että näin mielettömiä juttuja sitä on olemassakin. Niin se ennen esityksen alkuun, niin mä katsoin, hän kesti 10-15 minuuttia saa se läppärikin siihen näyttöön. Niin tämä on mun mielestä, niin kuin, se oli mun mielestä kuva. Mulla jäi jotenkin se niin kuin mieleen, että unohan ne droneparvet. Että jos nyt niin kuin, tämä on ihan oikeastaan arkea siellä. Siellä kun näytetään jätkiä, että kattokaa mitä amerikkalaiset tekee, että tällainen ohjain. Niin siinä sanoi joku pilotti, että missä välissä se painaa noita nappeja. Niin kuin, tälleen nyt vähän yksinäistetty esimerkki. Joo, mulla on tähän hyvä esimerkki myös, kun tässä tosiaan taannoin oltiin Jenkkien erikoisjoukkojen kanssa tuolla Latvian maalla seuraamassa heidän harjoittelun, niin just tämä niin teknologian implementoiminen ja kuinka haastavaa se voi olla, että ei ollut ihan niin kuin hetken tappelu, kun Jenkkien erikoisjoukot taistelee ihan niin kuin perinteistä printeriä vastaan. Se ehkä kertoo siitä, että se ei ole ihan mikään erityisen helppo rasti ratkaista, vaikka tuommoinen parviälykään ehkä sitten. Ja varsinkin se niin kuin soveltaminen oikeasti. Sitten käytät sitä siellä tämä läppärin kiinnityshän tapahtuu nyt paineettomassa tilassa. Just niin. Niin sitten kun siinä on niin kuin, tietty, niin, että siis tähän Brain Oneen, kun mä heitän siitä yhden mikä on, ehkä te olette huomannut, veikkaa, että suuri osa teidän yleisöstä ei ole, niin ihan uskomaton juttu, tai uskomaton hieno juttu, että jos ne 2 vuotta sitten, kun ne aloitti, ja ne rupesi miettimään, että me käytiin siinä vieressä, oli paikallisen venture capitalisti, Ukrainan venture capitalist, mikä se on, niin toimari. Niin sitten tapaamassa häntä, ja mä kysyin siitä, että hei, nyt mua jäi vaivaa toi Brain One, että se oli jotenkin kiinnostavaa, että mitä ne sun mielestä niin tekee. Niin hän sanoi silloin, että first of all, they need to figure out what the fuck's going on. Niin että tällä tasolla ne ei niin tiennyt, mitä teet, ensin selvitetään. Mutta tämä oli se alku silloin. Joo. Nyt niillä on 92 työntekijää, ja ne on antanut jo pitkään, siis ne antaa tosi nopea, kun sulla on firma ja sä täytät aika kevyet kriteerit, saat $15,000. Sitten sä saat aika nopea jo 60 ja 100 ja mitkä ne portaat nyt sitten onkin, mutta ne jakaa, niin, että ne on tällainen kiihdyttämä haun, ne järjestää tilaisuuksia, ne järjestää näitä polygoneja, polygon on niin testiympäristöjä, vaikka lentokentällä lennätetään droneja esimerkiksi tai ajetaan UGV-maadroneja ja esterataa ja niin edespäin. Ja nythän niin viimeisin uutuus, joka varmaan alkuvuodesta tuli, se julkistettiin nyt kuukausi sitten Kiovassa, niin viimeisin uutuushan niillä on niin niiden oma webikauppa. No webikauppojen maailma tässä, mutta tässä on nyt järjestelmä niin, että siihen heidän Delta-järjestelmäänsä, jota ukrainalaiset käyttää niin kuin situational awareness, tilannekuva ja järjestelmä, siinä on kaikki onkin siinä. Siinä on niin kuin suunnittelet hyökkäys, niin se onkin, sä näet vihollisen, niin kuin, millä tavaraa niillä on ja osittain varmaan missä ja missä muut joukot on. Ja siis se näyttää iso. Mutta siinä järjestelmässä on kiinni niin kuin pisteytys, että Ukrainan sotilas saa 6 pistettä tapetusta vihollisesta, 20 pistettä vahingoitetusta panssariajoneuvosta, 40 pistettä tuhotusta panssariajoneuvosta ja niin edespäin. Niillä on pistejärjestelmä. Eli kun mä äsken sanoin Aleksi, niin Aleksi olisi vikan päivän ottanut 36 pistettä ihan siinä viimeisessä vetäytymisessä. Ja ne on siinä Delta-järjestelmä kiinni. Ja sitten kun yksikkötaso, mä olettaisin, että tuskin henkkotasolla, mutta yksikkötaso, niin pisteitä kerätään. Siinä on nyt jo yksi drone-yksikkö, jolla on 16 000 pistettä kasassa. Niin do the math. ja nämä oli aidot nämä numerot, mitä mä äsken saan, 6, 20, 40 ja niin edespäin.
niillä pisteillä sä voit ostaa Brave Onein webikaupasta tavaraa. Et saat tällaisen droneen 50 pisteellä, sitten tällaisen vähän isomman 100 pisteellä ja webikauppa ja tilaus, niin Nova Posta tuo sen viikossa rintamalla. Oho. Niin nyt ollaan jo aika pitkällä mun mielestä. Joo. ja tätä mä niin kuin esimerkiksi niin aina ajattelen, kun mä mainitsin tuossa, että meidänkin niin kuin yhtiön yksi arvoista on se, että me tuodaan niin kuin Ukrainan oppeja Suomeen ja ainakin kerrotaan, että tämmöistä tehdään. Niin kyllä mä ymmärrän, että tätä esimerkiksi me ollaan rauhana ja niinhän tämä suo yksi yhteen. Mutta siitä innovatiivisuudesta ja siitä tämä jotain kertoo. Et meidän pitää niin kuin olla hereillä täällä, että tunnistetaan, mitä siellä tapahtuu. Et näinkin, tässä jos teitä kritisoidaan, mistä sanotko se intoilusta? No sotaintoilusta tai tämmöistä niinku ihannoinnista. Onhan tämä aika karmea tämä systeemi, jos mä sanon, että saat pisteitä siitä. Mutta sitä siellä nyt vaan tehdään, niin kuin mä sanoin. Että se on se realiteetti siellä. Niin. Ja taas kerran mä ajattelen sitä, että kun se syöpälapsi, siis tähän vuosi sitten tuli syöpäsairaala esimerkiksi ohjus lasten, niin se on vähän enemmän turvassa, kun joku kerää niitä pisteitä. Just näin. Tuo on jo hyvin mielenkiintoinen ajatus, koska kyllähän tuo niinku just se, että tommoinen niinku erilaisten toimenpiteiden pelillistäminen, niin itsessäänhän ei ole uusi ilmiö niinku kaiken näköisestä lenkkeilystä ja Pokemonien keräämisestä ja muusta, mitä sitten niinku tuolla liikutaan niinku oikeassa maailmassa ja niinku kerätään juttuja, niin tavallaan ihan samoin oppejahan toi soveltaa, mutta eipä tullut mieleen, että toi olisi niinku nimenomaan asia, mitä voidaan soveltaa myös niinku sodankäyntiin, muuta kuin videopelimaailmassa, että siellähän toi on niinku ihan suoraan sieltä otettu myös tämmöinen niinku pisteiden laskeminen ja rankingit sen kautta, mutta joo, niin tavallaan mahdollistaa sen, että resursseja allokoidaan sinne, missä niitä tehokkaiten käytetään, mikä nyt on niinku varmaan täälläkin sinänsä niinku köyhälle talonpoikaisarmeijalle, niin sinänsä ei olisi yhtään huono toimenpide, mutta mielenkiintoista. Niin ja tietyllä tavalla niin kuin mun mielestä kuulostaa ihan loogiselta nimenomaan, mutta kun tavallaan se pitää mennä sen tietyn pisteen yli, missä tavallaan älytään ajatella tuollaista. Niin kuin sanoit, niin me ollaan syvän rauhan aikana, niin vähän vaikea, jos täällä nyt semmoista perustaa, mutta siellä se on vaan loogista, että tollainen systeemi perustetaan. Älytään ja uskalletaan ajatella tuollaista, että tulee realistiseksi validiksi vaihtoehdoksi ruveta miettimään tämmöisiä asioita. Kyllä. Se on just näin ja ne oli hyvin pointteja, mä en ehkä ajatellut sitä ihan noin, mutta ostan täysin, ne tukee sitä. Se mitä mä ajattelin niin tässä on se, että kun mä näin sen Brave Onein 2 vuotta sitten ja ne ei tiennyt, että mitä pitäisi tehdä ja nyt ne tekee tällaisia. Niin. On siinä paljon tultu niin kuin sodan aikana eteenpäin. Okei, aika on kulunut 2 vuotta. Siitä kun mä menin eka kerran Harkovaan, niin on jo 2 vuotta ja 2 kuukautta. Mutta 3 vuotta ja 2 kuukautta. Ja niin sen paineen alla sodan aikana ne on pystynyt tekemään tällaisia asioita. Yhtenä esimerkkinä. Ne on tehnyt paljon muutakin. Niin nyt tämä on se, mitä mä oon niin kuin saarannut aina, kun joku jaksaa kuunnella, vaikka jaksaskaan. Ja välillä niinkin. Ja nyt kun saan tällaisen tilaisuuden, että ette siitä nyt kesken tehtaan lähteä, niin mä jatkan. Anna mennä vaan. Se, mitä mä esimerkiksi niin kuin saarnaan, niin kyllä mä ymmärretään sekin jokainen, että ei niitä $100 FPV-droneja kannata varastoa nyt täyttää. Eihän niin kuin mä sanoin, vaikka Suomessa on startuppeja, tosi makeita startuppeja, niin kyllähän se ensinnäkin niiden se tuotteet pitää olla niin hyviä, että niillä on kansainvälinen markkina. Sehän ei mene niin, että mä soitin yhdelle tutulle Everstille eilen ja se ei ostanut mitään, että mitä helvettiä, että puolustusvoimat ei toimi, ne ei tee mitään. Niin, no me tiedetään, että ne tekee, se on koulutusorganisaatio, ne on puolustusvoimat. Mutta se, mitä mä mietin niin mä mietin aina, että meidän kaikkien muiden pitäisi olla hyökkäysvoimat. Siis me kaikki 3 tässä. Antaa niiden hoitaa se koulutus. Ne varmaan osaa ja ajattelee hankkia tavaraa. Mä luotan piru pitkälle, että siellä osataan. Ja nytkin otetaan huomioon nämä asiat ja katsotaan eteenpäin. Mutta meidän kaikkien muiden pitäisi herätä. Se, mikä mua nyppi, on se, että nämä yhtiöt ei niin kuin toimi. Startupit, niin kuin mä sanoin, siellä on tosi makeita, mutta pikkusen niin kuin nyplää siellä kesken. Sanoin, että Jan, kelle me voitaisiin soittaa siellä Ukrainassa? Mä pankaa Ukko Kiovaa. Ja se voi vaikka 200 € kuussa vuokraa ja istuu siellä kahviloissa. Sitten mä sanoin sille, missä sen kannattaa käydä. Mutta ei se niin mene, että sä käyt ensi maanantai niin kuin kello 12 ja 14 välisiä. Siellä pitäisi olla. Nehän nämä Andy McCoy ja Hanoi Rocksit aikanaan, niin meinatteko te, että ne haki sieltä Kalifornialta, ne täältä Pihtiputalta, vai missä, en mä tiedä mistä ne on. Kyllähän jätkät istui niinku siellä kadulla ja soitti sitä kitaraa, eikö niin? Ja pirun Beatles soitti monta vuotta reverbanilla.
Niin tämä on ihan sama. Pitäisi niin kuin soittaa niitä biisejä siellä tämä Double Tapin osakas Mikko-Pekka Hanski on musiikkimiehi, niin silloin aina näin, että me ollaan niinku punk-bändi. niin, mutta niitä biisejä pitäisi soittaa siellä Ukraina-kadulla nyt. Joo, ihan törkeä hyvä analogia. Aidosti. Multa oli tullut urheiluanalogia, mulla on urheiluanalogia. Pitää olla lapa jäässä kuitenkin. Joo, ei voi istua, ei voi olla siellä pitää olla jäällä. Joo. No niin, tai se, että sut draftataan NRiin. Niin, kyllä. Niin sun pitää pelastaa. Niin, kyllä, just näin. Jossain, missä joku näkee sut. Joo, kyllä. Vielä preferably. Niin, kyllä. Siis mä oon puhunut isoille firmoille. Niin kuin mä sanon, 500 työntekijää, 1000 työntekijää suomalaisille firmoille. Kun sanoin, että Janni, mutta kun meillä on yksi myyntimies, se aikanaan myi tonne Viroon, niin se voisi käydä siellä. Mä sanoin, että niin, mutta ei, kun pankaa ukkos. Jos sulla on 700 työntekijää, niin yksi voisi istua Kiovassa. Joo, niinpä. No ei me nyt semmoisia satsauksia. Niin ja siis toi on just toi, että niinku puhuit siitä etäisyydestä tavallaan, että jos niinku Kiova on kaukana, niin tavallaan sitten Helsinkikin on aika kaukana. Ja sitten ei tavallaan... Se palaveri pidetään lomien jälkeen. Nimenomaan. Ja nimenomaan ollaan niin kuin vaikka NATO-keskustelu. Niin, oltiin, että pitäisikö, en mä nyt tiedä. Ja sitten kun tuli se syy, niin sitten oltiin valmiit liittyä. Ja sitten silleen onneksi nyt meni, että me pystyttiin liittyä. Mutta tavallaan aika ton ajatusleikin olisi voinut vie loppuun asti ja olla valmis sitä omaa status quoaan muuttamaan sillä tavalla, että on aktiivinen, proaktiivinen. Mutta tämä varmaan on nimenomaan just kanssa tulee tähän samaiseen suhteelliseen turvallisuuden käsitykseen sen suhteen, että niinku ukrainalaiset vakuutusyhtiöt edelleen 40 kilsaa. Ne on kansainvälisiä vakuutusyhtiöitä. Joo, kuitenkin niinku just se, että heille kuitenkin niinku se riskiarvio on se, että 40 kilsaa rintamasta voidaan edelleen vakuuttaa asioita. Suomalainen yritys, niin täällä näin, niin heidän se tavallaan niinku turvallisuuskäsitys on todennäköisesti just se, että Ukraina on sotaa käyvä maa ja se on aivan törkeän vaarallista ja siinä on ihan hirveä riski heille lähettää edustaja Kiovaan. Se voi olla. Tavallaan se just, kun ei olla siellä eikä nähdä sitä realiteettia eikä niinku olla nimenomaan sormipulssilla sen asian suhteen, niin sitten tehdään tavallaan niinku hyvin vääriä tulkintoja ja semmoisia, mitkä niinku just oletetaan, että kyllä se joku sit hoitaa sinne, että nyt vaan niinku soitetaan pari puhelua ja että sitten se on niinku sillä selvä. Mutta just se, että ei niinku käsitetä sitä realiteettia sen suhteen. Siellä edelleen arki pyörii ja nämä asiat niin kuin edistyy siellä, eikä siten, että täältä soitellaan lomien jälkeen pari Teams-puhelua ja sitten niin tulee joulu kumminkin aika pian. Niin, just näin. Kannattaa. Plus tässä kuitenkin niin kuin pitää ruveta katsoa ensi vuoden vuosisuunnittelua ja miten ne koko budjetteja ja muita ja aika kauheata. Kyllä nämä niin panostukset Tanskaan esimerkiksi, niin mä luulen, että ne on niin vanha kauppakansa, että ne on niin hiffannut sen, että niiden pitää olla paikalla. Niillä on ollut Mykolaivis, niillä on ympäri Ukrainaa pari vuotta niin kuin aika paljon väkeä. Niillä on niin kuin virallisesti niin kuin lähetystön puolesta 8 sotilasasiamiestä. Suomella on 1 huippukaveri, mutta ihan oikeasti 1. Sähän et niin kuin voi revetä joka paikkaan. Niinpä. Tanska on 8. 1 istuu siellä Mykolaivis ja tsiikailee niitä laivoja siellä rannassa ja kirjoittaa. Ja, eikö niin? Kun kerran ne on vanhoja merirosvoja, niin ne on edelleen siellä. Niin ja sitten taloudellisia panostuksia on huikeita. Ne on ostanut suoraan ukrainalaisilta firmoilta ukrainalaisille. Niin. No mitä luulet, jos ja kun jonain päivänä ruvetaan jälleen rakentaa, niin sitten kuka sinne pöytää? Olisiko se kaveri, joka on jo aikaisemminkin meiltä ostanut, joka on istunut täällä jo jotain vuosia. Mutta tähän vielä niinku, mulla on niin monta tärkeää asiaa, niin mä varmistan, ettei unohdu. Niin tuohon mä aloin niin just tästä Suomen, niin kuin mä sanon, että eihän me osteta niin droneja niin varastoja täyttä. Totta kai siellä pitää olla, meidän pitää kouluttaa pilotteja, meillä pitää olla kyky käyttää niitä. Siis me tarvitaan vähän erilaisia. Mä välin mietin, kun meillä on varmaan viljaa jossain varastoissa, niin sitä varmaan työnnetään toista päästä sitä toista päästä käytetään, jotta siellä on paljon keskimäärin käyttökelpoista tavaraa ja varmaan jotain muutakin, eikö niin? Niin voisiko näin droneja työntää samalta? Jotain määriä, niitä olisi koko ajan, sitten niitä hajoaa sinne mettään, kun jätkät harjoittelee tai ne jää vanhaksi. Mutta vähän tulisi uutta sisään ja vähän lähtisi pois. Mutta tärkeimpänä pidän niinku sitä, että kun nyt mä monen kertaa kuvasin, mitä Breivan on tehnyt 2 vuoteen, raffisti, niin ne kekkas sen jutun, kun sota oli käyty vuosi. Ja sitten ne lähti organisoimaan sitä ja nyt ne on saanut mun mielestä paljon aikaa. Varmaan olisi voinut olla tehokkaampia, mutta ovat saaneet paljon aikaa. Niin nyt mun mielestä meidän pitäisi niin kuin varmistaa, että me tiedetään, missä on ne kyvyt ruveta tekemään, missä on ne parhaat niin kuin innovaattorit ja se yrittää energiaa ja startupit,
Sitten kun, niin kuin mä sanoin, niin mun arvaus on, että 2 vuotta mennyt on varmasti, ehkä voi olla 5, mutta 1 kaunis päivä ne yrittää. Niin sitten kun ne sen tekee, niin me osattaisiin heti polkasta se homma niin pystyyn ja me tiedettäisiin, että ketkä alkaa tekemään mitäkin droneja ja ketkä osaa niitä lentää. Ja varmaan taas kerran mä luotan, että tämän suhteen asioita myös tapahtuu, mutta siinä me ei nyt saataisi mun mielestä liikaa tuhlata aikaa. Joo, mä kelailin siltä kantilta, että koska PV:llä on varmaan aika rajatusti sitä rahnulia, vaikka niille nyt paljon sitä työnnetään, mutta ne nyt joutuu aika tiukan kirstun päällä istua, että niin kuin se, miten mä näen sen, on, että heillä on niin kuin, ja heillä voi olla resurssien puitteissa tai tilanteesta riippuen niin kuin 2 ääripäätä. Joko sä oot tosi aktiivinen ton tilanteen suhteen, jolloin sulla tulee tää viljavarasto esimerkki, eli sulla on se drone-varasto ja sit sä EV:hän ei pidä sitä viljavarastoa yllä, mutta jatka vaan. Joo, mutta tämän tyyppinen tapaus, että sulla on aktiivisesti jotain siinä pyörityksessä, että sä pyörität, sulla on järjestelmä, sulla on systeemi, mitä sä pyörität, tai sitten sä otat sen askeleen taaksepäin, joka on sitten se paljon resurssi niin kuin, halvempi heille, jolloin he vaan niin kuin tutkii ja katsoo, että mihin homma menee, jotta ollaan sentään, niin kuin ymmärretään asia. Mutta että niin kuin mä kovasti toivoisin, niin kuin sanoit, että kun se tilanne on, että niin sitten, että mentäisiin siihen moodiin, että olisi jokin aktiivinen systeemi, mitä pyöritetään, ja vielä silleen, että siitä joskus uskallettaisiin viestiä ulospäin. Niin, se ennen kaikkea, se ei myöskään ole. Koska jengihän ajattelee, että ei PV tee mitään. Niinpä, joo, ja se on myös semmoinen, mitä tuolta paljon meidän kommenttikentissä ja erinäisille foorumeille näkee, että kun ihmetellään sitä, että kun ei PV tee mitään, ja eihän PV tiedä droneista esimerkiksi yhtään mitään, ja miksei meillä nyt ole sitten niinku F-35 tilalla Bayraktareita ja muita. Ja siihen voi just sanoa, että ihan hyvä, että ei ole, ja se on varmaan yksi syy siihen, miksei siellä olla niinku ihan silleen pää edellä. Mutta joka tapauksessa se, että kyllä siellä varmasti jotain tapahtuu, ja just se, että jos niinku mitään muita oppeja ei tästä niinku lähtisi mukaan, niin vähintään se, että meillä ei sitten kävisi siinä polkaisemisesta 2 vuotta. Että niinku ei siinä kohtaa lähdetä miettimään ja niinku figure shit out, vaan nimenomaan se, että sit pystytään niinku saman tien lähteä polkaisemaan tuotantolinjoja käyntiin, jos niikseen tulee. Mä en ole niin hirveästi sen PV:n kanssa tehnyt. Niin kuin mä sanoin, niin mulla on syvä luottamus, mutta mä hirveästi tiedän. Mutta mä ajattelu, tai tämä ei ole vaan mun ajattelu, vaan ymmärtääkseni, ne on kuitenkin koulutusorganisaatio. Antaa niiden nyt tehdä sitä. Ja sitten siellä osataan, ja just Bayraktareista tai tämmöistä, niin ne nyt ei enää toimi. Himarsit venäläinen häiritsee 50 metriä ohi jo. Just. Niin jos sä nyt yrität tuhota sillan, niin 50 metriä on liikaa. Se osumatarkkuuden, niin kuin, eikö niin? Joo. Niin tavallaan niin meidän pitää olla hermo, mutta siinä pitäisi vieressä olla, nythän meillä on VTT, huoltovarmuuskeskus, meillä on erilaisia organisaatioita, jotka kaikki, niiden kanssa on jutellutkin, niin tekee oikeita asioita tehokkaasti, mä en epäile sitä. Mutta voisiko siinä välissä olla niin kuin tällainen yhden luukun periaate, että PV saisi tehdä rauhassa, mitä ne haluaa, siinä olisi välissä Bray One, Suomen Bray One, joka kaikki drone-kehittäjät olisi yhteydessä sinne Bray Oneen. Bray One vähän suodattaisi, että joka Everstille soittaa, tai Everstin ruutantille joku, kun mäkin tunnen, se on mun serkun mies, niin eikö niin? Vaan ne saisi ihan rauhassa jatkaa sitä ja suunnitella eteenpäin näitä asioita. Sitten se, mitä sieltä tarvitaan, on, ja mitä ilmeisesti mä luulen, että jolla tavalla nykyään saakin, niin heti jos se jollain tavalla se toimii se tuote, niin sitten ne voisi niinku lyödä vaikka leiman, että hei, tämä oli meidän mielestä ihan hyvä, mitä se sit, ei tarvitse vielä sanoa, että me ostettiin tätä pirusti, mutta et me voitaisiin vaikka ostaa. No sitten kun se startup-kaveri menee Saksaan, niin sanot, että Suomen puolustusvoimat on sitä mieltä, että tämä on hyvä. Niin. Sitten sinne voisi välipaana yhden vaikka Everstiluun, mä en tiedä missä, mutta niitä on aika paljon, mä luulen jo, tai majurin, niin yhden vaikka mukaan välillä. No. Vuorokaudeksi. Tuu mukaan, sano säkin niille, jätä se uniformun päälle ja sano säkin niille, että tämä oli hyvä. Joo, kyllä. Niin se apu melkein niinku riittäisi mun mielestä. Ja ne muut voi niinku organisoida tämän homman. Siis tämä PV, tämä Suomen ekosysteemi, niin kuin sanoin, niin kyllä mä turhaudun välillä, mutta en oikein tiedä, saa sitä turhautuakin, mutta sitä aina jos huutaa, niin mun mielestä pitäisi pystyä niin sanoa, että mitä sitten pitäisi tehdä. Ja näille mä voin sanoa, että pitää niitä kokouksia ennen lomia, näille monille organisaatioille, PVlle ehkä, että ottaa suojakseen jonkun tämmöisen, muutenhan niillä menee hermosia kaikilla kohta, mä voisin olettaa. Mutta sitten mä itse tässä, niinku, meidän firmahan nyt ei ole vielä iso, mutta Ukrainassa meillä on, mä oon puhunut nyt siellä niinku tänä kevään 2 paikassa eri tilaisuuksilla. Ensi viikolla mä menen Tšekin puolustusministeri on pyytänyt mut puhumaan tästä aiheesta, niin tämä kuka on profetta omalla maallaan, niin
Tässähän kävi niin, kun mä aktivoidun silloin 22 ja lopetin ne rahoittaa, niin nyt edelleen mä oon rahoitusalalla niin kuin omassa firmassa, mutta niin ja huutelin täällä kadun kulmissa, että herätkää saatana pahvit, niin nehän niin kuin kylähullu mainehan siinä saa. No mä tuumasin, että no olkoon, että jos mä en pääse niin kuin näihin pöytiin täällä, niin mä teen oman pöydän. Että mä oon niin aktiivinen siellä Ukrainassa, että yksi päivä ne tulee kysyä multa, että voit sä jeesaa. Nyt mä olen siinä tilanteessa. Ja se on ihan nasta. No nyt mun täytyy miettiä mun kautta täyspäiväisesti me tehdään mun kollega, siis meillähän on edustaja Kiovassa ja ollut. Suutarin lapsella on kengät. On, joo. Mutta koska hän on siellä, ja sitten mä juoksen siellä, niin siellähän mä oon vähän jännittävä ulkomaalainen, joka tulee kertoa meille. Suomalaisuus on pirun hyvä. Kuukausi sitten törmäsin Asovin poikiin, oli lomalla ja vähän vauhdissa ja mä vaan sanon siinä, niin sitten kun mä sanoin jotain mulle, että mitä mä sanoin, että siviileissä, mä en tiennyt, että niin sitten mä sanoin, että mitä itse siinä kun tuijotat, niin sitten mun kollega, jos tämä Ukrainan kaveri, jalkapallo, ammattilainen, rahoitusalan ammattilainen, osaava kaveri, mutta myös jalkapallohuligaani, samoin matalaääninen kaveri, niin se huusi, että oikein se on Suomesta se kaveri, nää olet, ai Suomi, että siinä saa kyllä, että ei haittaa, että on Suomesta. Häyhä mainittiin heti ja niin edespäin, niin no, mutta anyway, niin nyt me ollaan tehty oma pöytä, niin nyt meillä on paikka siinä pöydässä. Mutta että meidän kollegat nyt esimerkiksi, niin ihan näinä aikoina vitti taas sen tarkemmin sanoa, mutta kun Suomesta menee korkean tason delegaatioita sinne, ne kysyy nykyään meiltä, että ketä niiden kannattaisi tavata. Että se asema alkaa olla aika hyvä. No nyt mun pitää tietysti miettiä, että ei se ole meidän business, niin kuin meillä on turistioppaita. Mutta nämä nyt ei ole ihan turisteja, mutta joka tapauksessa pitää miettiä, että millä tavalla se niin kuin sit hyödynnetään, millä tavalla siitä on niin kuin hyötyä kaikille osapuolille. Onhan siitä nyt hyötyä, millä me otetaan Ukrainassa joku ministeriö pyytää meidän apua, niin onhan se niin kuin, siellä toimii hyvin kyllä se tämmöinen vastapalvelukset ja niin päin pois ja se semmoinen hierarkkinen asema, niin me ollaan hyvin noustu siellä, että ihan hyvä niin kuin, mukava tilanne. Hienoa. Makeata proaktiivisuutta, mistä äsken puhuin. Ja, mulla on semmoinen historiaan liittyvä kysymys. Ensin nopea kommentti Tanskaan liittyen. Nehän teki tästä taannoin silleen, kun ne kyllästyi omaan hitauteensa sit niinku omalla hankintarintamalla. Että ne jotenkin jollain tavalla eriytti sen ehkä vaan osaksi ajasta, että siellä on PV:n komentajalla nyt niin kuin jonkinlainen kyky tehdä hankintoja niin kuin, vähän niin kuin parlamentaarisen systeemin ns. Ohi, tai siis nopeutetulla aikataululla. Siinä annettiin, että tuossa on rahaa. Käy ostoksilla tyyppisesti. Valtion ameksi. No tyyppisesti joo. Muutoinhan ne on siis niin kuin suunnattoman myöhässä. Niillähän on joku 800 varusmiestä per vuosi tai jotain. Joo, mutta kai ne siihenkin on nyt herännyt, että se on asia, niin kuin moni muu maa on nyt herännyt nimenomaan, niin kuin puhuttiin tästä. Mutta siinä on heti, kun ne ei ole naapuri, ne ei ole rajanaapuri Venäjä, niin siinä on vissi ero. Kysypä virolaisilta monta niillä. Just näin. Tai Ruotsi ja Norjakin ihan yhtä lailla. Sielläkin, niin. Joo. Ja tästä tullaan mun mielestä just taas vähän siihen, että se, että me ollaan niin kuin pidetty tonttimme puhtaana tuon osalta, ja että meillä on, niin kuin, tavallaan meillä on toi osuus hyvissä kantimissa, niin se ei just niin kuin poista sitä, etteikö me voitaisiin nyt niin kuin olla miettimistä seuraavaa askelta. Joo. Ja olla taas niin kuin just tässäkin asiassa nyt niin kuin, niin olla sitten taas siellä nyt edelläkävijä, että nyt meillä olisi kaistaa siihen. Ja mä just olen ihan vakuuttunut siitä, että hyödynnetäänkö sitä kaistaa, mitä meillä olisi, niin tällä hetkellä niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta tosiaan, kuten todettu, niin luottoa on edelleen puolustusjärjestelmää ja niin kuin luotetaan siihen, että varmasti siellä oikeita asioita tapahtuu. Mutta just tämä asia, mikä niin kuin nyt selkeästi on yksi, mitä mä oon ainakin ottanut tästä keskustelusta, on se, että yksityinen sektori on äärimmäisen tärkeä toimija, joka niin kuin on nyt valjastettu puolustuksen tarpeisiin siellä sangen tehokkaasti, mutta se ei niin kuin esimerkiksi täällä nyt syvän rauhan aikana Suomessa, niin se ei näy yhtään samalla tavalla meidän omassa ne toimii liian hitaasti. Niin mä välin turhaudun. Hyvin ukkoja, miehiä ja naisia, niin kuin fiksu, en mä sitä sano, osaavat asiansa. En mä pysty menemään sanoa niille, että sä et osaa tätä. Jos firma on tehnyt kovaa liikevaihtoa, hyvää tulosta, niin mikä mä oon sanonut, niin mutta teidän pitäisi tehdä näin. Mutta kyllä mä silti sanon, koska tässä ne nyt nukkuu. Moni niistä. Se on ihan liian hidasta. Se niinku prosessori, se tikitys ei niinku, se pitäisi kuulua tänne studioon asti. Ei siitä tule mitään. Siis Ukrainassa on tietysti perinnettä, mikä väliin mulle oli niinku aivan tyhjää, mutta alkaa niinku pikkuhiljaa. Niin siellähän on monet on niinku vapaaehtoisorganisaatio. Niinku Asovihan on niinku jätkäporukka, joka lähti hommiin. Ne sai omia sponsoreita ja paikallistukea.
Niin sehän on väliin niin kuin outoa, kun joku sanoo, että no millä te ostatte näin. No meillä on sponsoreita, sanoo joku. Niin se suomalaisen mielestä, niin kuin, että meillä olisi joku ehkä jopa komppaniatason porukka jossain rajalla ja niillä olisi niin kuin Nokia spons tai Vissy tai Nokko sponssaisi niille. Niin se on vähän erikoinen meidän mielestä. Mutta näin ne tapaa. Tai sitten paikallishallinnot, alueet ostaa niille tavaraa. Niin ehkä tämäkin on sitten tavallaan sitä startup-ekosysteemiä, sanotaan nyt taas kerran ekosysteemi, mutta skeneä niin kuin, tehostanut. Et siellä on niitä paikallisia, ne saa paikallisia apua. Mutta sitten tämä Brave One tuli, niin kuin mä sanoin, 4 ministeriön alla. Että se ei ole vain yhden jonkun, vaan 4 ja general staffin. Että myös on ovi auki suoraan sinne. Niin kuin. Niin. Ja tossakin on se tärkeää, että ministeriöt, ainakaan meillä on mitään operatiivisia toimijoita, niin siihen tarvitaan tollainen pumppu, joka sitten jolla olisi valta vähän huudella siinä välissä niin jollain tavalla. Joo. Mutta tämä kysymys, joka mulla oli äsken, jota on tässä pohtinut ja on välillä kyllä ihan totuutenakin huudellut, että saa todistaa mut vääräksi, mutta semmoinen fiilis, mikä meillä on kun meillä on kuitenkin, meillä on valtava määrä Suomessa kaikenlaisia insinöörejä, vähän tuotekehitysinsinöörien luvattu maa ja täällä on kehitetty vaikka mitä ja sitten meillä on kuitenkin semmoisia asioita kuin menneisyydessä ikään kuin Nokia ja konetta ja meillä on peliteollisuutta ja tavallaan ja se niin kuin mun tai meidän hypoteesi on se, että tavallaan, että tietyllä tavalla meidän yhteiskunnassa on se yhteys niin kuin PV:n ja muun yhteiskunnan välillä joskus silloin Nokian kulta-aikoina vähän niin kuin katkennut, että sitten, että meillä on ne muutamat puolustusvälinealan firmat, niin kuin Patria on siellä, mutta tavallaan, että meillä ei ole mitään perinnettä siinä, että jengi olisi sitä niiden insinööri- ja tuotekehityshaluaan lähtenyt kanavoimaan jotenkin puolustusalalle, koska sitä ei ole tavallaan kultivoitu millään tavalla. Sitä ei ole nähty millään tavalla mahdollisuutena ja varmaan puolustusvoimatkaan ei ollut silleen, että hei, me halutaan tätä tulevaisuudessa. Joten sitten meillä on Angry Birdsit ja muut vastaavat, jotka nyt on niittänyt maailmalla. Ja siellä on fyrkkaa, sitten sinne menee parhaat osaajat ja sitten se, eikö niin? Niinpä. Siis täällä on muutamia nerokkaa, niin kuin Sense of Fusion on tietysti yksi esimerkki siitä, mikä on niin nerokas firma, nerokkaasti johdettu ja niin hyvä tuote, että sillä on ollut markkinaa jo vähän ennen ja ympäri maailmaa ja sitten on ehkä kiihdyttänyt ja edelleen osaa. Näitä on tällaisia poikkeuksia, mutta ne on tietysti vielä paljon pienempiä kuin Instat ja Patriat ja muut niin kuin puolustusvoimien strategiset kumppanit. Että. Joo. Ja toki tässä, niin kuin sanoit, niin tässä välissähän tämä, niin kuin tavallaan aikoinaanhan se innovaatio on mennyt nimenomaan toisinpäin, että se on tullut asevoimilta, netistä Jeesus-teippien, kaikki on tullut niin kuin asevoimilta. Nyt se on kääntynyt täysin ympäri tavallaan, ja siinä varmaan sitten pitäisi se laiva kääntää nimenomaan siihen niin kuin vastaanottavaan